Nokia on nyt Suomessa. Nyt? Onko tässä välillä ollut Suomen ulkopuolella? Ei kun Nokia TV. Ylimääräinen uutislähetys. Kansainvälistä huipputeknologiaa edustava Nokia on solminut merkittävän yhteistyösopimuksen Suomessa Musta pörssiketjun kanssa. Musta pörssi tarjoaa avajaisiksi upean jalopuisen 28-tuumaisen Nokia Classicin hintaan 7500 ja 20-tuumaisen teksti-TVn vain 2500. Jos nyt heti lähdetään, niin monessakohan ollaan mustassa pörssissä.